siinä. Joko ymmärsitte? Joo. Mutta hänet pitää vangita. Hänessä ei ole mitään väärää. Mitä? Ei mua tarvitse vangita. Nyt joudut kamarille. Mä kuuluisa! Silti kuuluisatkin joutuu joskus pahnoille. Sinne hän kuuluukin. Juuri niin. Sattuuko sua? No vähäsen. Tassua on vähän kipeä. Oota mä kokeilen. Au. Se oli niiden pahojen tyttöjen entinen. Älä, se ei oo paha! Daniel, sun kannattaisi ensin kuunnella loppuun ennen kuin alat lyödä. Ai, sori. Niin. Ei Älä mutta... Ei pahasti, mutta vähäsen. Älä välitä, Daniel on yliinnostunut. Au, mun tossa... Kohta uutisia, hän pääsi karkuun. Voi ei, yrittäkää. Hän voi olla missä tahansa Au, kommentoissa. mikä sulla on? Mun tassu murtu. Jatkuu ensi jaksossa.